Näkyykö siinä nyt jotain siinä? Joo. Mut miten siinä ei nyt näy mitään valoa, niin musta tuntuu, että se on niinku pattereista. Aha. Se varmaan piippaa kohteen sammuu. Nyt piakoo! Se lensi tonne. Noniin! Mies on sun tähän. Noniin. Tässä. Odota Tiekko. Mene. Noniin, odota. Häsläri. Niin joo, ei ollakaan. No! Oota Tiekko. Mennään!